Tervetuloa Loimiokin Golfiin. GoGolf on siirtynyt tänne aluetourin huumaan. Kiertue, joka on avoin kaikille 12-21-vuotiaille. Tämä on vähän kuin junioreiden haastaja kiertueksi voidaan kutsua, avoin käytös kaikille pelaajille. Itsekin muistan joskus aikana aluetouria pelaan, niin nämä on isoja tapahtumia näille junnuille. Täällä saa sen oikein kisafiilis ja pääsee oma ikäistensä kanssa kilpailemaan ilman tasoituksia. Ja kyllähän tämä oikeasti on junnulle iso urheilujuhlan tuntu suorasta. Ja Loimiokin golfissa, niin täällä on laitettu ihan puitteet kuntoon. Yritetty luoda vielä entistä ehompi tapahtuma ja valmistaa junnuille, kun aikanaan ehkä moni meneekin pelaamaan isompia kilpailuja. Että millaista se sitten on. Täällä on players launchit laitettu. Täällä on rangeilla voi vähän fittaa Bridgestonein palloja ja ynnä muuta. Nyt mennään katsomaan, miten nämä junnut itse näkee tapahtumaan. Meillä on haastattelussa muun muassa Loimion oma poika Saku Välkki ja Pinja Tavasta golfista. Ja kysellään myös vähän loimiokelaisilta, että miten he itse näkee ja kuinka tärkeä tapahtuma tämä heillekin järjestettäväksi. Pinja Tavasta golfista saapuu Loimiolle aluetourille. Kuinka paljon pelaat aluetourikisoja? No, tämä on niin kuin toinen vuosi. Okei, nyt Loimiolla. Täällä on Players Lounge laitettu pystyyn ja kenttää hienosti. Kuinka kivoja tapahtumia nämä on tullut pelaamaan? No, on nämä ihan kivoja. Millaisia tavoitteita sulla on näihin kisoihin, kun sä lähdet pelaamaan? No ei mulla ole oikein tavoitteita, että mä pelailen sitä. Onko se enemmän silleen huvin vuoksi pelaamassa? Tuleeko kisassa joku sellainen pieni vähän erikoisjännitys, kun vertaa ihan harjoituskierrokseen? No vähän. Hanna Loimiolta. Millainen tapahtuma on ollut järjestäväksi aluetourin kilpailu? Oletko jo laittanut ihan kunnolla tehtäväksi näitä? Joo, me haluttiin järjestää nyt vähän ison maailman tyyliin junnuille kisaa. Valmistaa heitä sitten tuleviin koituksiin ja saada semmoinen hauska päivä. Ja keli on meidän puolella, niin tämä tuntuu loistavalta. Mitä kaikkea ekstraa tosiaan ns. Normaali aluetourin tapahtuma te olette tuonut tänne? No tietysti tämmöiset vähän normaalista poikkeavat live-scoringit ja muut, että me halutaan ottaa väliaikatuloksia tuolta keskeltä kenttää ja sitten ihan erikoisuutena tämä Players Lounge, eli kilpailijoiden oma pyhä alue, mihin vanhemmat ei pääse ja toimitsijoitakin vaan rajoitetusti, eli siellä saa rentoutua ja siellä saa vähän pelata pleikkaa ja ottaa mässyä ja muuta, että semmoinen rentotila ja saunat on lämpimänä pojille ja likoille ja mikä sen parempaa. Loimiolla tuntuu jotenkin olevan porukka ylpeitä omasta alueesta, Ypäjästä, kentästä. Kuinka kiva se on heillekin ja teille täällä, että tänne tulee sitten pelaajia ympäri Länsi-Suomea ja Tampereen ja Hämeenlinnaa ja tulee kokemaan tämän paikan? No sitä me just halutaan, että porukka tulisi kokeilemaan tätä kenttää. Me tiedetään, että meidän tunnettuus on vielä se ongelma ja sitä nyt rummutetaan, että tulkaa kokeilemaan ja tulkaa käymään, koska halutaan näyttää tämä meidän meininki mahdollisimman monelle. Ja mikä on sitten tämän tapahtuman, se, mitä te haluatte saada tästä irti? Me halutaan, että kaikilla olisi ihan tosi kiva päivä tänään. Saku Välkki, kotikisa aluetour Loimiokin golfissa. Millainen tapahtuma tämä on ollut sulle? No ei mitään. Siis mun mielestä järjestelyt on hoidettu aika hyvin täällä. Täällä kenttä on upeassa kunnossa. Se oikeastaan, niin kuin, jos oli jotain vikaa, niin se oli korjattavalla merkattu. Muuten oli tosi hyvässä kunnossa. Miltä tuntuu lähteä ennakkosuosikkina kotikisaan? Millaisen kierroksen pelasit? Kukaan laittoi mun ennakkosuosikkina. Ei se, siis peli oli muuten ihan hyvä, mutta putterin vika varmaan, putit ei uppa. Tulos 7-6, miten haluat tällä tasolla? Millaista tasoa aluetori yleensä on? Miten tuolla sijoittuu? No en osaa yhtään sanoa. Viimeinkin se oli vissiin -2 voittotulos. Katsotaan, nyt vähän tuulee kuitenkin ja ei tänne mikään helppo kenttä takatilta ole tää hypäjä. Millainen kenttä tämä tosiaan on takatieltä? No tuolla on siis, kun mennään tänne mettään pelaan, niin siellä on kapeata väylää, samaan toi viimeinen tossa. Siihen veikattiin just, että 200 palloa varmaan lyödään siitä tänään. Meidänkin ryhmällä oli aika monta palloa siinä. Aika pitkä kuitenkin loppujen lopuksi. Niin mitä järjestelyiden puolesta? Sä oot itsekin Loimiolla töissä ilmeisesti, niin täällä on laitettu vähän player launchia ja muuta. Millaiset puitteet on pelaajille luotu? No, ei tällaisia ole vielä missään muualla tullut vastaan. Et ei se nyt mikään iso vaiva tollastakaan ollut tehdä. Ja sitten niinku on paikka, missä olla kisan jälkeen. Täällä osa joutuu kuitenkin venailemaan tosi paljon, kun on kiitijuttuja, niin mukavaa, että tuolla on tollainen paikka. Miten muut pelaajat, ootko niitä käyttäjä jutun, millaista palautetta tullut? No kaikki on ollut vähän monttu oikein. Vähän ison maailman meininkin melkein joku on tollainen tuolla. Ei, kiva homma, toivottavasti 6 riittää korkealle. Joo, toivotaan. Kiitos.